tolleen. Ja niin mä luulen, että kun ne on istunut niin kauan siellä muuttuneena yksi sektori kuukaudessa niin penkissä, kaivanenä. Ja se on vähän räjähtänyt niille, kun sä et voi rupea lukea siihen tai valmistella siihen kipparikanssa. Se on vähän yllärnyt niille, että se on tippunut kahteen. Meillä on nyt se nuoret kipparit, tai jotka tulee nyt 350 kippareissa. Se on sun experience-kortti tietyn aikaa. Mulla on niin paljon virka-aikaa, että mä istun aina edessä lähtökohtaisesti. Nää kaikki pitkät taitaa 2 kipparilla. Sitten mä oon kysynyt vihreä kortti, että mä annan tosi paljon, että haluatko ne? Sulla on vihreä kortti, saadaan sulta se pois. Ei, hän aja. Miksi et sä haluat? Sit mä ajan, mutta nyt on chanssi, että ei kato, en mä halua tää vihreä korttia pois. Milloin sä oot lentää kohdassa? Meille kuulee sitten. Aha, okei. Et sä oot mennyt sivus ottaa vauhtia? Joo. Okei. Mikä tässä on takana? No kato, jos mä saan tää vihreä kortti lähteä pois, niin me siirrytään mut 3.30. Mikä siinä 3.30? Meilläkin se on niinku, meillä olisi täydellinen, jos olisi 3.50. No se 3.30, niin kuin mä sanoin, se on semmoset reitit, mistä ei saa mitään fyrkkaa. Joo. Sano meillä. Ja helvetisti työtä. Niin. Kyllä sä tiedät millainen pilotti on. Minimityö, maksimipalkka. Kyllä. Niin. Näin se toimii, kato niitä. Ei ne nuoret pojat halua. Mä ihan saanut niin aivan. Kattelin sä takanurkassa sitten. Meillähän nauretaan se takanurkan, vaikka se on silleen ekstra kipparilla. Se on paikka, mistä mustalainenkin on katsellinen. Ei tarvii muuta kuin istua siellä vaan saa hirvetä liksaa siellä takanurkassa. Nyt oli sama juttu. Kysyin kaverilta, että onko sun kriisisongelmaa? No ei. Jos sulla on kriisisongelmaa, niin ole hyvä, että maassa on aika paljon. Eihän hän voi. Miksi se firma puhuisi siihen? No mä puhuin jo silloin koulutusaikana siitä, että meillä tulee hirveä ongelma tästä, että meillä on saatana kokemattomia kippareita. Ne ajaa niin vähän, ne ajaa muutaman laskun vuodessa. Niin sit kun tulee se oikea paikka, niin pitää osaa ajaa sitä konetta. Eihän ne vittu osaa mitään. Kuka sitä konetta sitten ajaa? Niin. Meillä on nyt tämmönen, pitäisikö järjestää lisäisiä muja? Vai pitäisikö pakottaa? Vai pitäisikö... Kun meillä menee aina virkajassa, se kumpi on vanhempi, niin on komanderi. Voisiko siinä katsoa sitten, että okei, tuolla on ollut noin paljon laskuja, laitetaan tollaisessa. Että se komanderi istuu sitten, se vanhempi istuu siellä takana. Ei tähän nyt voi puuttua. Aika jännä asia, ei mulle tullut. Ja nyt siitä on tullut näitä mishäppejä aika paljon kaikki. Se on, mitä maailmassa tapahtuu? Tällaisia häntiä on niin maailmassa. Niin kovia laskuja. Joo. Ja se on ihan osataan vittu ajaa. Niin. Se on maailmanlaajuinen tämmöinen fenomeni. Se on ihan sama, että onko se Cargolux vai onko se Katari vai onko se käteen vai onko se on niinku... Mut hei, sä tiedät... 10 vuotta sitten eihän mikään ole ikinä. Ei, mut miten silloin mentiin pikkukoneen kautta? Niin mentiin. Tehtiin paljon toistoja pikkukoneessa, opittiin se homma, se on sun selkäryhmässä, sä saat sen unissas loppuelämässä. Ja. Nyt tulee suoraan jättää iso koneeseen, sitten roikkuu isos koneet peräneeksi, niistä tulee kippareita. Niillä on sektoreita elämässään muutama. Sitten on päälliköitä. Ei kovin hyvä tendenssi. Ei. Se on jännä, että se mä en ole ikinä ajatellut niin 5 vuotta sitten. Esimerkiksi tuota Katarin koulutusohjelmaa kanssa ruvettiin rakentamaan sekä MPL että tyyppikurssi. Ei ole ikinä ollut koulutuskurssilla hänellä ever. Maailman helpoin koneella. Ei ole ikinä ollut. Vittu, se on suurin ongelma, että me pitää saada handlingia fullflightissa lisää. Ne
ei osaa ajaa roodata irsi, tämmöisiä ihan perusjuttuja. Laskujen kanssa on ongelmia. Joo. Niin kuin ihan uudet ongelmat koulutuksessa, mitä seuraava revisio nyt tuosta kypäriohjelmasta kanssa, niin siinä on huomattavasti enemmän manual handling. Ikinä niin ainoa muun muassa, mikä on ollut 320, on ollut semmoinen niin sakkaus, se secondary store tulee hito helposti. Et siihen mä oon aina painottanut, että tossa pitää olla aikaa. Et jotkut saa tällä lailla, jolla kestää sen saatavilla. Siitä secondary storesta mehän tehdään hirveän kummajainen. Sehän ei ole mikään kummajainen. Ei olekaan. Mutta siitä on jostain syystä tehty semmoinen, että jopa tarkastuksella se on ylsyn paikka, millä ei ole mitään merkitystä. Ei olekaan. Ja secondary store tulee, se on G-sakkaus. Se ei ole oikea sakkaus. Eli vaikka siitä puhutaan paljon ja asiat treenataan näin, niin siitä ei pitäisi tehdä semmoista mörköä. Pitäisi vaan antaa niiden kavereiden ymmärtää, mikä se muu on. Mutta siihen on niinku, siihen sä tarvit sitä aikaa siihen, että sä saat sen koko se sakkaus, se on aina niinku näistä 320 handlingissa, mikä vaatii aikaa. Nyt ei ole. Nyt se on vasu. Nyt se on rodata ilsi. Siis ne ei itse asiassa tiedä, mitä skanni toimii ja ne ei osaa lentää. Se voi olla, että ne ei oikein ymmärrä Birdin ideaa edes. Ei. Ja trackivi vaihdea ja kaikki se koko. Ja ajat sä muuten käsi kaasulla. Mä ajan 99,9% jatkäisiin. Nyt tein ekana autoläntiin varmaan 10 vuotta. Esas oli. Autoläntiin. Sitten Hesa. Muuten aina kyllä ajan käsiin. Mä yritän ottaa no riippuu totta kai painosta ja liikenteestä ja kelistä, mutta jos ponkkarin lennetään, niin yleensä teen sen basic arvon ihan manuaalisesti. Joo. Jos se nyt on ihan hirveä ruuta täällä. Kyllä. Ihan semmoinen rivillä 30. Onko toi tripla, niin onko se makea lento? On. Tosi. Siinä on vaan semmonen, se on jännä, että jos siis tää oikeesti sulla pitää niin muuten sulla tulee semmonen, niin kun se liike lähtee sitä runkoon pitkin, niin sulla tulee vähän ajan päästä, jos sä oot liian niin tulee semmonen sä huomaat sen heti. Just. Pitää niinku oikeesti. Pitää ajaa kauniisti. Joo, elbows. Kaivaa sisään ja... Se on pilotin kone. Niinku 5.7. Joo, se on erittäin samanlainen. Paitsi että tää on vielä niinku... Siis tämähän on hiton helppo. Meidän jumbo-kouluttaja tämän kirroi tripla-7 kuskeja, koska hän ei ottaa lentää. Se korjaa kaiken. Sitten kun sun pitäisi oikeesti lentää, niin... Ja sitten ne tulee jumbossa triplaan, mutta taas sitten overcorrectilla ei helvetistä. 340 oli semmoinen. Se joko osasit tai sä et osannut. Se piti jotain. Mutta saa hienoa, niin sitten piti osaa. Joo, mutta toi manual handling, se on ihan varmasti. Se on joka paikassa. Se on tosi jännä. Se on tosi jännä, koska ei oo niinku... Piloting skills. Joo, se on semmoinen. Ja kun mä oon niinku vielä 10 vuotta sitten, mä oon vähän puhunut niinku sitä vastaan, että painotetaan liikaa. Et se on niinku application of procedures ja flight pattern ja manual control. Et ne on niinku ne sit on hyvä näitä fucking everything else. Mut nyt me ollaan nyt siinä pisteessä, että itse asiassa aika helvetin tärkeä. Joo. Se on jotenkin, mä en tiedä mitä tapahtuu. Se on just katsossa mihin painotetaan se, että se tulee kuntoon ja joku toinen sitten osa-alue siitä kärsii. Ja sehän on tämä on... Mut pikkupussi on niin oiva peli siihen opetteluun, että se on niinku... Nää just meillähän on nyt tullut vuonna 2023 tuli ensimmäiset kaverit, jotka ei ole ikinä ollut kipparina missään, siirtynyt suoraan perämeen jatkeran kipparijatkeroon. Nyt oli yksi kaveri, jolla mä olin kouluttanut, mä ajoin sitten viimeisen silleen tarkkarin. Eikö se ollut? Se oli se eka reittitarkkari, se ei ole kippari, joo. Niin ajoin sen, mentiin osiin. Eli kun siitä ei saanut tullut yhtään. Se kapteenius se muuttui sitten kokonaan ihan niinku vanha sotalentäjä marinoitunut sillä puolella, mutta ei se saatana osannut kyllä
ensimmäinen koko uran aikana, mikä menisi hylsyntää, että se keskusteltiin kyllä pitkään sen asiasta. Siellä se vaan porskuttaa menee ja kuulemma samanlainen vielä, niin kuin telupuitteissa. Ihan yhtä uusi se organisaatio päästään sen läpi itsekin päin. Ehkä sitä keskeyttää. Joo. Ja nyt on tullut, olisiko 5 vai 6 kaveria tullut niin kuin siitä siirtynyt sitten. Sen huomaa, että ne ei ole käynyt sitä 320 kippari ohjelmaa läpi, mistä tulee toistoi niin ihan helvetistä. Ne saa sen automaation niin tyhmiin pikkupäätöksiin, mitä se kippari tekee satoja päivässä. Niille menee niin pikku kysymyksiä, niin menee paljon aikaa. Se, se vie kapasiteettia. Hyvin harvallahan on kokemusta, kun tulee. Niin. Se on Porista sinne. Niin. Ei. Hyvin se menee. Niin mä tiedän vaan. Ja nautiskelin. Kyllä se noin on monenlaista, mutta noin hintalappukin tulee siihen, kun ne joutuu koneen laittaa parlantin checkiin ja muuta hommaa. Joo. Meillähän ne rupesi loppumaan silloin Jumbossa ja sektorilta tuli vaan niin vähän. Niin. Extra koulutus. Sessio. Jumbo-fiilissä. Joo. Pääsi sivuun ihan niinku vaan. Ja ne on saatana hyviä. Ne pitäis myös miehistä ymmärtää, että ne on vaan niitä valmiit se, että luo sitä itsevarmuutta sitä. Ne oli nyt hyvä harjoittaa STT täytyy. Laitettiin New Yorkiin se uusi GPS-kanartsi approach. Se vaan, että okei, siinä on laitettu aina mut vorrina, se on fine, ja GPS toimii ihan samalla lailla. Mutta siinä on kuitenkin semmosia tiettyjä erikoispiirteitä, mitä pitää ottaa huomioon. Sitten kun sitä tahkoa ja vedät ylösvetoa eri kohdista, niin kyllä se antaa hirveästi itseluottamusta. Ja samoin se Haneda kanssa, 22 LT, mikä se LT-malli. Joo, sitä mä en ole muuta ajanut, meillä on ollut se GPS-hyväksyntä jo varmaan yli 10 vuotta siihen kanalissiin. Joo. Mä en ole sitä vorria ajanut ikinä, mä oon vaan ajanut GPS, koska mä siirryin Triple-Arasta 10 sitten. Joo. Mä oon vaan livenä jossain 2 kertaa sen kanssa. Se on todella harvoin. Joo. Mä oon ajanut sen ehkä 2 kertaa, vaan se on aina ollut se GPS. 200 jalkaa ja autopuolella. 200, niin te saatte ja mehän ei saada ajaa, kato mä tää Navi FP-allas. 350 ei saa ajaa koskaan yli 50 astetta lähestymislinjan ja radan suuntaan yli 50 astetta, niin ei saa ajaa. 330 ei saa ajaa, mutta 50 ei saa ajaa, sun pitää ajaa Navi FP-allas. Joo. Sinne tulee minimiin, sun pitää ottaa hanskas. Okei. No aina myös voinut vetää se finaaliin 200. Joo. Siitä tuli niinku sehän on aika helvetin vaikeasta approachista tuli helvetin niin yksinkertainen kuin olleen. 330 pystyy sen tehdä, mutta 50 eikö se ole hauska? Maailman modernempi lentokoneet ei pysty. 80-luvun tuolet pystyy. Ei. Tällaisia pykälät on. Sitä ajettiin PRM:iä tuolla Chicagossa. PRM-approachia. Se tulee nyt meille laillisiksi. Kaikki on käynyt, tai sitten kun sä oot käynyt sen koulutuksen, niin sä oot saanut valmiiseen PRM:ää. Sen mä oon kerran ajanut livenä. Mä oon kertaan. Sillä Hanedassa. Se on kyllä tosi kiva juttu Hanedassa on se, että siellä on oikeesti se cavalcade. Nykissähän se on sillä, että niillä on marginaalikeli. Paskakeli. Ja siellähän on se cavalcade, se on oikeesti nähty. Joo. Niin ajaa sen. Ja siinähän ei oo mitään erikoista. Lokalaisen lähestyminen. Silloin kun niitä alettiin simuskoulut ajattelee kaikki oli niin, että mikä ihme, tää on joku uusi ihme, mikä tää LTA on. Kaikilta kysyt mikä LTA on, kuka ei tiedä. Sehän, no, se toimii kyllä tosi, tai se on tosi nätti lähestyminen. Mä oon sen 3-4 raitille. Kaikki muut paitsi yhdessä. Yksi on leftille, kaikki muuta raitille. Okay. Ja se on se highway visual. Highway visual coach. Sulla aina se visuaalisen 3-4 raitille. Okay.
sä oot yön siellä, sä lähdet iltapäivällä helvettiin sieltä takas honkkaan, niin sä oot niinku periaatteessa, jos sulla on vaimo mukana tai whatever, Voi jäädä sinne. Voi jäädä sinne. Ainakin on sosiaaliyöpyvä. Joo. Ja tuli nyt 3 yön Singapore tuli tämmönen sosiaali. Okei. Onko teillä niinku enemmän kuin 1 päivässä sitten? Se johtuu siitä, se on joka päivä sinne, mutta se johtuu siitä Sydneyn jostain rotaatiomuutoksesta, että siinä tulee joku tämmönen sinksaus. Joo. Ootko sä käynyt siellä Sydney-keikalla? Ei, kun mä näin sitä 30. Aha. Mä olin tämmönen mulkku, että mä halusin enää 350, joo. Se on ihan hyvä. Se on se, mikä sais mut vaihtamaan bussiin, jos saisin 350 Oulun. Täällä kun se 330 hyödää sitä vanhaa Dragonista elämällä. Mä ymmärrän, se on ihan täysin. Mut sulla on nyt TRI-kelpparit 320. Tai SF itse asiassa. Okei. SF. Joo. Mulla on mennyt TRI 1520. Mä en tiedä mitä se trafi oikein leipoo, mä tikkasin siihen varmuuden vuoksi, just ajan AOC. Tikkasin varmuuden vuoksi TRI. Sitten laittoi mulle mailia, että niin, että halusit sä niinku sun mailin mukaan, mitä sä laitat, että SFI uusista, mä haluan se TRI sun kaavakkeen mukaan. Mutta laittakaa nyt kaikki mitä pystyt, laittakaa TRI. Joo. Saa nähdä mitä sieltä tulee. Missä sä otat TRI tarkkaan yleensä? FFV. Okei. 3 vuoden päälle. Joo. Vesku otti sen vastaan. Kuka? Vesku. Mattila. Kahtinen. 8. Vesku otti sen vastaan. Ja... Niin onks Vesku nyt saiko sä sen SFI-paikan? Finnarilta. Kun me jututtiin Veskun kanssa, niin Vesku sanoi vaan, että mitäs mieltä oot, jos hän hakee. Tai itse asiassa hän on hakenut jo 100 ihan hakenut. Sä oot vittu tosi kokenut. Sanoin, että se oli joskus hakenut aikaisemmin. Silloin oli sanonut, että se ei ole päässyt. Silloin oli sanottu, että sulla on toi entinen taakka. Ja sulla on liikaa taakkaa muista lentoyhtiöistä. Se on vissiin haitaksi sitten vai? Niin, se katsottiin haitaksi. Ja että sulla voi olla omia mielipiteitä näistä muisteluista. Mietin vähän. Luulisit, se on plussaa. No, se on Finnairin systeemi. Sehän on aivopesti. Mut se on kyllä, täytyy kysyä, että se on varmaan kaikki nämä flag carrierit on sama juttu. Meilläkin on ihan sama, että jos sä oot lentänyt avaruussukkua, että jos ei se ole kännen rekisterissä olevalla koleilla, niin se on ihan shit the same. Ja mitä nyt noiden katerilaisten kanssa tai meritsiläisten kanssa juttu on ihan sama. Kaikilla on. Siinä Arfilla oli tosi hyvä. Siinä katsottiin. Alkaaks muuten 75 loppuun maailmasta? Joo. THL. Niin. Mä itse asiassa hain sinne ton Ilarin kautta niin kouluttajaksi. Joo. Tarkastajaksi freelance-pohjaisesti, mutta ne halusivat, että mä sitoudun 10 sessioon kuukaudessa. Oi. Ei pysty. Ei pysty. Mä voin sanoa sen suullisesti, mä varmaan pystyisin tekemään sen, mutta mä en pysty takaamaan sitä. Ja ne olisi jossain päin neuvonut paine. Ei tässä pysty millään loikkiin semmoista määrää. No itse asiassa voisin varmaan, mutta kun se on niin kuukaudesta kiinni, en mä voi niinku voi laittaa nimeen paperiin. Että... Aika tiukka vaatimus. Joo. Aivan. Ja kun mullahan on yleensä niinku tyyliin 5-7 päivän blokkeista, 10 päivän blokkeista. Mut pystyykö se sitten, kun sä menet Eurooppaan, niin pystyykö se just laittaa ne kaikki tarkastukset sitten? Niin os sen kanssa. Okei, sä voit vaikka 2 päivässä, mutta ei se toinen. Kesällä on joudun ajattelua 2 päivässä sitten. Okei. Mäkin olen aina joskus aika pitkään käytiin 2 sivua per päivä. Mutta jos on samat sessiot, niin mä en pidä sitä niinku, totta kai sitä ei aloittamalla tehdä. No me tehtiin sit silleen, että varsinkin me oltiin Frankfurtissa, tehtiin niitä sivuja. Niin 2 porukkaa tuli yhteisbriefaus. Joo. Briefasi molemmat porukat, sitten toinen lähti jäähylle.
Joo. Sitten toiselle Simu jälkibriifaus, sitten pieni tauko. Sitten sen toisen kanssa. Joo. Mä en pidä sitä niin samaa. Mutta ei sitä pitkän päälle jaksa kyllä. Ei missään nimessä. Mä oon huomannut nyt, tuossa oli yksi koulutuskeikka, missä mä istuin sitten takanurkassa. Kouluttajana oli TRI aiemmin menossa ja seurasin sitten menneen tulleesta touhua. Ei se vittu jaksa kouluttaa mitään. Se on niin paljon töitä ja ihan puhkia. Se ei ole. Sitä on nyt ilmassa. Ja mä oon huomannut tuossa Patriarsin kanssa, mutta itse asiassa mä en yleensä ota kantaa siellä. Mä oon Human Performancein niin ja CRM-asvuopettaja siellä. Mun piti ihan nyt ottaa kantaa siihen, kun Uffissa niin kun jotenkin ei jakseta, niin kuin ihmiset ei jaksa panostaa siihen. Mun piti ihan niin kuin, että ne puhuu just näistä saatanan kaasumaista. Mikä on Uffissa käsiteltävä juttu. Sitten jos sitä nyt on samaa tai eri mieltä siitä, että kuuluuko siihen ATP:llä teoriaan, se poistella. Sano, että en pakko sitoa näin niin oikeana elämään. Eli sen takia, kuka saatana tahansa pystyy ihan niin käppyrää lukea sieltä kirjasta tai manuaalista. Teidän työ on sitoa sen ja tehdä siitä mahdollisimman yksinkertaisesti. Kyllä, joo. Ja mä annoin niin just tästä niin kausulaista. Mä annoin niille niin laitoin siihen WhatsApp-ryhmään. Mä annoin esimerkin, että jos olisikaan Mumpaissa. Niin mä käyn aina näin systeemiskeitin läpi, kun mä yrittää auttaa. No sit siinä rengassivussa, niin siinä on niin näkee paineet jokaisessa, mutta ei ollut mitään varoitusta päällä, koska se saatana rengas oli sitten just tänne pushbackiin, niin tire pressure päälle. Oi vittu, se oli just tippunut sen 200. Jos mä olisin siinä, mihin mä sidon tän, mä sidon sen siinä helvetin Daltonin. Eiku Jawsin laki, että lisää lämpötilaa, lisää painetta. Tää on se, mistä ne pystyy soveltamaan sitä asiaa niin oikeassa elämässä. Tämä puute jotenkin on. Et kun seuraa nyt näitä teoriaopettajia kanssa, varsinkin näitä, jotka on nyt siinä on haalittu ihan helvetissä sinne Patrialle, niin ne ei sidot näitä juttuja. Ja sinne on haalittu semmoista sakkia, että voi. Joo. Joo. Kaikki vaiva kynnelle kykenee. Meidän eläkeläisiä, Suonsivu Aarnet ja Tolvasen Hessu. Tolvanen ei ikinä kouluttanut mitään. Siitä on tehty SFI. No, sehän on vissiin. Onko se seuraa? Ei saanut kouluttaa Katarin vissiin. Et ole minulle. En. Joo. Mut mä ajattelin vaan, kun mä kuulin niitä, kun silloin kun muut kysyttiin, että kato näitä. Joo, ehkä mä en kuulu siihen porukkaan. Joo. Nyt oli nää, meillähän on 5 eläköitynyttä kaveria, jotka kouluttaa meillä omia. Ja nyt oli yksi, joka menetti medikaaliin. Ei saa lentää, mutta tossa on meillä kouluttamaan. Se jäi eläkkeelle, pisti oman firman pystyyn ja tuli nyt sinne kouluun. Mutta resurssitarvettahan ei ole. Ei. No, joka pojalla on oma firma. Firman kauttahan ne tekee sen. Firmalle tulee halvemmaksi. Syö muiden kouluttajien leipää siellä. Liitto ei ole mitään kai. 佢哋好似 Pelisäännöt vois olla selvät, mutta ei ne ole. Tommonen maksus. Se on makea näköinen. Mä näin uuden sen EM90, se on uuden tommonen samanlainen. 但係搭車好先用到 täyssähkö 福田口岸嗰個地鐵站位站。 panssarivaunu. Mä oon sitä, eikö se oo siitä se Ward on siinä takana, se BD. Nyt. Ja se on hirveen näppärä näköinen auto. Se on saanut kehuja aika paljon. Millä autolla sen Suomessa vetää? 所以如果同行合資格人士未諗好坐火車定巴士都照坐咗4號線，拍咗卡先。 EQV. En tiedä. Sähköpito.
En tiedä. Mä just kattelin niitä tosta. Meidän käydä hakemassa EQC tuolta Saksasta. 好似話 Me 集 katsottiin, siis me 內 oltais ostettu 連接通道仲起緊。 vaimolle, mutta toimitusaika on joku 24 kuukautta tai Hei, siis on Saksasta päivässä. me Alle 10 000 kilometriä etu saa päivässä. päädyttiin sitten tohon Audioon. Täyssähkö. Ei, Eli ei e-troni. ei. Mä en edes tiedä. Mä ajattelin nyt, mä kattelin noita hintoja tossa, niin 10-15 tonnia halvemman saa Saksasta. Saa. Suomessa joo. Mä varmaan käyn hakee sieltä Pitäisikö käydä ostoksessa? kokeeksi yhden C:n. EQC. Okei. Pitäisiköhän käydä kaupoilla? Niin. Sitä mä en tiedä, siis sähköauton hinnathan on tällaisia, että se voi päivässä tippua 10 tonnia se hinta Mä itse Suomessa. sen Toyotan dokkarin muuten. Siitä kun ne on ne menossa siihen hybridiin. Se on erittäin mielenkiintoinen. Aina. Joo. Ei olekaan menossa sähköinen. Niinku 100% sähköinen, vaan hybridi jatkuu. Ja Niin, niillä on myös 100% sähköä, mutta niillä on myös... Joo. 因為我好似睇 ne 過 on niinku, hybridi on se mihin ne panostaa nyt, niin oli 聽過話遲啲有收費區通 Mä 道 lähetän sulle sen linkin. 連接兩邊。 Erittäin mielenkiintoinen. Liittyykö se johonkin vetyhommaan vai? Joo, vety ja sähkö. Joo. Et se on se niinku mihin ne aikoo panostaa. Ja niillä on niinku just tää niinku, että jos sä haluat oikeesti olla nyt sitten se vihreä, niin onko se nyt 76 tai 79% sähköstä maailmassa tuotetaan fossiili. Niin on. Mikä sitten ne otettiin? Kaveri lähetti Jenkeistä, tää kaveri, automies, kenen kanssa mä oon tehnyt kaikki noita autojuttuja tuolla Losissa, niin lähetti Teslan maailman suurin latausasema. Se on siinä, kun lähtee Losista sinne Aavikolle päin, niin siinä on se, onko se yli 200 latinkiasemaa Teslalla. Häh? Joo, ja Ei tarvii niin paljon. sitten kato sen Aavikolle menee, niin siellä ei ole mitään huoltoasema eikä mitään, niin täytyy olla se latausasema, että Teslalla pärjäsi. Ja sitten siinä on 2 isoa merikonttia siinä latausaseman vieressä. Siellä hurisee helvetin iso dieselgeneraattori. Kun sinne ei tule sähkö ollenkaan sinne Aavikolle, niin ne tekee dieselillä sen. Tää on just se. Tää on just se. Mä katson sitä. Näin se. Tää on just se. Teslaan täytyy saada polttoainetta. Tää on just se. Mut kyllähän se sähköhän on tulevaisuus. Mulla on hybridi, millä pääsee se 75 kilsaa ja sama juttu vielä. niin se on vähän nihkeä silleen, että mä pääsin edestakaisin kentälle. Jos mä pääsen siihen teidän kohtaan, niin siinä se menee polttomoottori päälle sitten kyllä takaisin. Se on niinku, meillähän olisi niinku kaikki, niinku, meillähän pitäisi olla sähköauto, koska sit meillä on aurinkopaneelit, meillä on niinku, ja sitten kaikki se niinku, vaivon päivittäinen liikkuminen, niin se on niinku just Porvoon tai Söderön. Joo, niin kaikki menisi Kaikki menisi sinne, se on niinku periaatteessa ilmasta. Meillähän on tippunut niinku bensalasku. Se on tippunut radikaalisti jo ton hybridin kanssa. Mä ostin tuon Long Rangein marraskuun 24. Mä oon 2 kertaa tankannut. No. Mikä auto? XC60. Oh. Onko se Saksasta EQC? Joo. Koska munkin miettii. Mun pitäisi ottaa updateattuna, tai jos sulla on kysymyksiä, niin mä ajattelin nyt sen tutkia vähän sitä markkinoita. Joo. Ihmeessä, jos sais sen tässä, sen palvelun meidän Onko auton nimi on, mä oon se Jedi, tiedätkö semmoinen Jedi Porvossa? Auton nimi Jedi. Mä oon sen Ullen kanssa tehnyt, mä oon tuonut aika monta autoa sille Saksasta ja Ruotsista. Varsinkin kun mun tytär asuu siellä Ruotsissa, niin aina kun mä kävin siellä. Mä
moikkaan, niin hän kysyi, että milloin menet Ruotsiin? Okei, siellä olisi yksi auto, käyt sä kattoo sen, tuo yli sen. Tein sille tämmöistä. Se maksoi mun matkat sitten aina toisaalta autoja. Nyt mä vaan kysyin, että jos se oli hyvin kiinnostunut tuosta EQC:stä. Sitä voisi kokeilla, että olisiko se myyntivaltti. Se vähän haluaisi yhden semmoisen. Ja just yhden sähkögolfin sieltä toi sille. Siellä on moni liike Saksassa, että ne ei myy firmoille, niin kuin ulkomaille firmoille, vaan se pitää olla yksityinen, koska ne pelkää sitä verotusta, että firmat Suomessa kiertää sen veron. Niin, se sanoi vaan, että pystytkö ostamaan tämän auton. Että häntä ei saa näkyä nyt tässä missään. Asiakas on jo ostanut heiltä tämän auton ja pystytkö se tuottaa sitä auton. Sitten yhteys siihen liikkeeseen, mä oon kiinnostunut tästä, mä ostan tämän ja sitten mä maksan sen. Ja kuljetusautot tulee hakemaan tämän. Tälleen mä oon tehnyt sen kanssa. Ainoastaan EQC:stä. Ja koska meillä oli no me ostettiin sen ehkä vuosi sitten se halli. Silloin oli niinku järkyttävä poikkeus. Joo. Otas auto. Kato, Saksassa kävi semmonen missä että kaikki osti niitä sähköautoja 1,5–2 vuotta vuosi sitten. Ja Saksan influenssi. Mä oon huomannut, että vittu mihin mä tän töpselin saatana työnnän, missä mä lataan tämän auton. Sitten on myynyt takaisin sähköauto tosta hybriin. Haloja. Morjens. No vi sitter här i bussen, kiertää nu och vi har nog farit förbi Bowenbro-brännen. Nej, alltså vi är nog, börjar nog närma oss centrum. Vi jag kappar in din snabbt och frågar. Okej. Är det den som är där på Queens Road? Strawberry Hill. Joo. Eikä Mansikkaniemi. Mansikkaniemi. Tossa on yksi. Ei tää vaan sellainen suomalainen bisneskuski. Okei. Robert von Knorring. Eli niitä on vielä täällä niin? Se on muuttanut pois. Se lähti Sonnevalista. Ja jollekin kiinalaiselle. Joo, se ajoi silloin jo. Toi... Reiman keski. Niin, sähköautoista ja sitten toimitusajoista. Joo. Joo, niin se jos Saksassa saisi. Yrikästä sieltä
se mitä mä nyt kattelin tuossa, niin Kuosmo oli 22, Lattialla ollaan 10 tonnin ero Suomeen. Oho. Siis tuotuna. Se on aika iso raha autosta. Mutta siinä on se riski, että se on yhdessä päivässä se 10 tonnin käsitelty. Sehän niin sanoo sähköautossa. Millä tavalla? Ne ilmoittaa, että alennamme auton hintaa 10 000 €. Sitä en ole tehnyt Suomessa nyt. Viimeksi lähti Skodasta, nyt lähti tuosta Polestarista lähti 10 tonnia. Teslahan sen aloitti. Ihan totta. Joo, 10 tonnin hinnasta pois. Silloin myös käytettyjen autojen hinnat tippuu 10 tonnia. Tämä kampanja on ollut liikkeellä. Se on niin sähköauton riski vielä, että milloin se sitten stabiloituu tilanne, onko se ensi kesänä vai syksynä vai tavallaan onko ihmiset huomannut nyt sitten, että se ei välttämättä ole se sähköauto, ei ole niinku ratkaisu kaikkeen? Joo. Nehän ajaa sähköautotehtaita alas pikkuhiljaa, niin tuotantoon tulee alemmas. Ei ne mene. Ei, jos sulla on hinta 80 tonnia ja huomenna se on 70 tonnia, niin ei kukaan maksa siitä 80. Niin ja sitten se, että kun sitä infraa ei ole olemassa, niin ainoa mikä sen puolta on se, että se on toistaiseksi vaikka esimerkiksi meillä, niin se on vaan halpa. Jos sulla on koti-infra kunnossa, sä pystyt lataamaan sitä kotona, sä pääset sille 400-500 kilsaa, se riittää sun. Silloin se on sähköauto. Siinä ei ole. On itse asiassa isompi showroom varmaan kuin Lontoossa. McLarenilla. Joo, tähän. Muistin Lontoossa vaan 2 autoa sitä. Plus se Formula, joka on siellä seinällä. Täällä on mulla halvat rivissä. Joo. Porschella ei ollut siellä mitään. Mä oon sen losikaverin kanssa sählännyt kaiken näköisiä autojuttuja. Nyt on ollut joka vuosi viikko puolitoista omalla reissulla siellä vaan käyty kaiken maailman auton kättelyissä ja siellä on se Monterey Car Week, niin siellä kävi viikoksi. Aika makeita juttuja. Se Instassa roikkuu aika paljon, se on aika hieno auto siellä. Rakentelee ihan huippuja nämä vehkeitä. Suomalainen kaveri muuttanut vuonna 84. Mä näin täällä niin ihmeellisen Rolls Royce. Se oli Ferrari punainen Rolls Royce. Se ei oikein. Ne ei väriä autojen kohdalla. Joo, mutta tiedätkö, kun se on mennyt sinne Rolls-liikkeeseen, niin mitä se on sanonut sille myyjälle? Se on sanonut, että semmoinen auto ja semmoinen väri, mitä kellään muulla ei ole. Niin. No nehän on semmosia. Eihän kukaan muuta sitä Rollsia. Täytyy erottua. Eikö tuolla ole muuten tuolla Peninsulalla? Sillä on vihreä. Niin, se on. Eikö se on? Ne on niinku, kukaan muu ei saa ostaa sitä väriä. Aha, okei, just mä katson, että siinä on vihreitä ollut siinä. Mun mielestä se on se British Racing vihreä. Ja on niinku Jaguarin alkuperäinen. Quan đại là cùng mà là kỳ phải Tuossa on sähköhuone. Tôi cho tôi trúng giảm chung E-on. Täällä on asukkaissa. Osta. Lasitalossa tuolla vai? Ei, täällä vasemmalla on tuolla lasitalolla takana. Osta. Vähän hyvä aloittaa vatsaa. Tai mikä tää nyt sitten enää on? Joo, tää on muuttunut hirveän. Tässä tuli tosi paljon. On just tän tyyppisiä, niin kuin tiedät, se kumpilla tai tosi. Tää on siistiä. Joo, on tosi paljon. Kello tulee 5, eikö niin? Joo. Odotakaa se meidän veikko. 5.20. Mä muistuttaa kuvat siitä. 18.35. Sä teet samaa, mä teen mä otan aina kuvan. Perkelehän millään muuta kuin aina on eri joka paikassa. Tuossa ylivoimalla
sä lakimieheksi? Niinkö? Kansainvälistä? Etänä? Missä yliopistossa? Se on täällä paikka. Tai itse asiassa on brittiyliopisto. University of Law, ja on kampus täällä. Mitä vittua? Tuleeko susta lakimies? Joo. Hetken. Oot sä pitkä? Vielä reilu vuosi. Sehän on helvetin. Mä sain bachelorista hyvät hyviten, niin mä oon aloittanut sen vasta tänä päivänä. Hyvä. Vastaan hattua. Se on Jaksaa yrittää. Se on 48 tunnin muupailla ja pinnalla, niin jotain tekemistä. Mä menen varmaan tyysin kippari tällä hetkellä. Sori, mulla on mitä lukee. Hoida kaikki. Mitä lukee? Puhut ohjaamisesta. Niin se on niin kuin tämmöistä että jos et sä mene oikeuteen niin dispute resolution, niin sitten hoidetaan suljettujen ovien takana. Sovittelu, mutta siitä seuraava askel on enemmän formaalisempi, pystyy ihan määräämään kompensaatiota. Okay. Tuleeko susta ihan sitten itseliltä lakimies? Joo, joskus aika. Pitäisi gradu vielä ja pari kurssia. Lawyer. Fuck. Sit sulla ei enää kavereita. Moraali voi heittää vessiin. Kukaan ei myy sulle enää ikinä taloa. Ei myy. Mulla oli just yksi kaveri, tää joka rakensi sen kivitalon, se myi entisen talonsa lakimiehelle. Ja nyt se on kusessa 2 viikon päästä oikeudessa. Kaikki oli sovittu paperilla, kuntokartoitukset tehty, kaikki oli nämä kohdat, nämä on vanha talo ja näin poispäin. Ja kaikki oli sovittu ja nimet alla. Nyt vittu. Näistä kohdista sitten vedetään, kato vähintään 60 tonnia pitäisi olla hinta-alutus. Lawyer. Kyllä. Me myytiin lakimiehelle yksi talo. Se on helvetin hyvä. Me kyllä mietittiin 50 kertaa sitä asiaa. Ja sit susta tulee, ei vittu, me ei voida käydä edes kahvilla enää ikinä. Älä nyt kaikki tarvitse. Jos mä oon sanonut mun buksuille, mä oon sanonut, että mä tarvin lääkärin, mä tarvin lakimiehen. Että kuka ottaa minkäkin, I don't care. Mulla on lääkäri, se löytyy kotolta. Tyttö on Eskilstulossa lääkärinä. Kunti on data-analyytikon esteellä. Oikeuslakimies. No naapurissa on lakimies. Antti on. Mutta nämä 2 vanhempaa, ne ei ole tarvitse tupakkaa. Sitten pojan pitää päästä vetää tupatutkinta. Ne ehtii kyllä. Sitten kun ne ei jaksa soppailla enää kun ranteet pääsivät. Niin. Onko tää mainospuolella vai onko tää Krukon töistä? Hello? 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 Yleensä on 3 alkaa. Puhelimessa on kaapattu. 3 alkaa. Hay quá. Sieltä ruvetaan lepetsemään Kiinaa. Nhưng lấy ra thành nó chặt chụp đi cái bên con Joo. Sama Se on ihan makeeta lukea, se kehittää itseään. Joo. Ei kun mä mietin sitä, on niin paljon luppua. Joka puolella on rakennettu. Mulla menee luppu aika melkein tuohon talouden seurantaan. Tulee loppu paljon talousjulkaisuista. Kauppalehti tietysti. Sitten seuraa sitä. Sehän on oma ammatti. Se on Vaan niinku pörssiä leikkinyt vuosi 95. Ollut mulla semmonen toinen henkireikä tavallaan. Siinä on EQA tossa. Täyssähkö. Se on melkein siinä yhtä iso. Billion Green. Joo. Byddi. Atto. Se on yksi tuttava kanssa, joka tekee. Se on itse asiassa on juristi, mutta
Kerro. Mitä sä oot nyt oikeesti tekemässä? Ei niillä hirveästi ole vastauksia. Lukee paperista sieltä. Mihin mun nyt pitäisi laittaa sit sä rahaa? Uuno veti siihen sitten toi. Mulla oli hyvä pankkiiri osuuspankissa. Leikin sen kanssa pitkään. 10 vuotta. Nyt se lähti yksityispankkiiriksi sit se jätkä. Se on ollut vähän haasteellisempaa tuo sijoittaminen. Meillä oli yksi tosi just näihin rakennusprojekteihin. Ja varsinkin noihin kämppiin, jos löytyy joku hyvä, kun se pitää lyödä kiinni. Sä et voi jäädä odottamaan mitä helvetin pankin aina lupausta. Meillä oli niinku tili auki 300 tonnia. Että se oli vaan heti voi lyödä kiinni. Mutta se lähti kanssa, että lähti johonkin mattoja tai jotain sellaista. Ja vittu se on ihan vaikeaa sen jälkeen. Et se on pakko olla niin näissä pitää olla tosi hyvä kontakti, joka pitää ymmärtää sen, mitä sä oot tekemässä. Sekin ymmärrä sen, että me ei voida jäädä odottamaan. Paras esimerkki 9 toi välittäjä sanoi, että olisi hyvä. Ennen 12 laitettiin Ei. Niin kuin eläinpäissäkkäinen. Siinä niinku aikaa viettiin. Joo. Oi veljet. Tai mitä ne on mieltä. Onko se kello jostain mukaan? Ennenhän se oli aika hyvä bisnes. Täältä rahaa kelloja. Toi on itse asiassa huoneista ostanut. Japanihan on nyt ykköskohdassa. Joo. Se on kaikki halpaa. Se on kaikki vissiin kurssi. Kaveri vaan tai jenkkikaveri just siinä, että aina kun menet Japaniin, niin ostaa hänelle 2 Rolexia. Mä en mennä niitä voin mennä ostaa, mutta en voi niitä tuoda. Eikö Rolexia sehän oli muutama vuosi sitten, se oli ihan hirveässä nousussa. On, mutta se on silleen, että kun siinä on aftermarket, jos sä maksat liikkeessä 10 tonnia, ja sä myyt sen vaikka Chrono 24, ja saat siitä 18 tonnia. Koska niitä kelloja ei saa. Kun niitä on rajoitettu määrä, niin se nostaa aftermarketissa hinnan. Varsinkin Jenkeissä on ihan hulppeissa hinnoissa. Mutta en mä voi niitä tuoda, koska mulla jää merkintä joka paikkaan, niin mun pitäisi se tulla Suomeen. Ei se nyt ole ihan näin yksinkertaista, vaan että mä menen ostaa. Onko siellä sitä tullikirjaa hässäkkää? On. Tai sit mun pitäisi ostaa se cashillä ja sit mä saan sitä 10 pinnaa siitä alennusta, mikä on siellä. Ja kun sen saa sen 10 pinnaa alennusta, joo, koska se on vero. Mutta silloin mun pitää näyttää passi. Jos en mä näytä passia, mä en saa sitä 10 pinnaa pois. Jos mä näytän passin, niin siihen tulee merkintä. Miten eikö se ole kumminkin joku raja tuoda Suomeen? 430 kuukaudessa. Sillä on paljon Rolexia juoda. Mutta se pitää tuoda taskussa. Niin. Niin. Eikö mahdi mopona niin? Mä en oo itseasiassa kokeilujen jälkeen, niin mä en seuraan kaikkea dataa kuista ja Muista oli vaan ennen joskus 10 vuotta sitten täältä kaikki rahaskelloja. Täällä oli joku tyyppi, joku pilotti, joka järkkäsi halpoja kelloja muille piloteille. Joku tämmönen. Tämähän on tosi irti, siis tässä on joissain asioissa, esimerkiksi Applen tuotteet, nehän on niinku ponkkarissa valmiita koko maailmassa. Mun mielestä niissä ei ole vero takia. Täällä on niinku jotkut asiat, sun pitää olla tosi hintatietoinen. Joo. Samoin niinku sukelluskaman kanssa, mitä mä
我哋咩啊？我哋太子喎，一陣睇下講咩啦，一陣睇下搭地鐵定咩車啊？佢要屙尿先。搭地鐵好啲喎，應該都係西隧嘅話，係啊，差唔多嘅。一個海隧道嗰度塞車塞到死。啊，西隧就好啲嘅，如果西隧嘅巴士，但西隧巴士好啦，呢度其實送緊你搭地鐵穩陣。呢度地鐵頭站有位坐，地鐵頭站有得坐，係咪啊？係頭站有得坐。Mihin mä viikin olin?